Tässä tulee lyhyt joogaterapeuttinen harjoitus stressin hallintaan. Eli on tutkitusti monta hyvää tapaa hallita stressiä. Yksi on esimerkiksi uloshengityksen pidentäminen, joka aktivoi parasympaattista hermostoa. Joogaterapeuttisilla stressinhallintatunneilla tykkään käyttää lyhyitä, helppoja sarjoja, eli paljon toistoja, joissa hengitys ja liike yhdistetään. Eli stressaantunut mieli tarvii jonkun kohteen, mihin keskittyä, muuten se menee aina niihin stressaaviin asioihin. Ja tässä me keskitetään mieli nimenomaan siihen hengityksen ja liikkeen yhdistämiseen. Oikeastaan sille ei ole väliä, mikä se sarja on. Tässä tulee yksi vaihtoehto. Ja sen mä vielä sanon, että monesti, jotta me saadaan meidän parasympaattinen hermosto aktivoitua, niin se tapahtuu sympaattisen hermoston kautta, eli ensiksi otetaan laukka pois. Hyvä, lähdetään. Niin, ja tärkeintä on alkuun tiedostaa oma hengitys. Ja hengityshän on aina pakoton, virtaa vapaasti. Kun olet hetken aikaa istuskellut tai ollut selin makuulla ja tullut tietoiseksi omasta hengityksestä, niin sen jälkeen voit tehdä tämän harjoituksen. Aloitetaan nelinkontin. Kämmenet on olkapäiden alla, polvet on lonkkien alla. Ja näissä harjoituksissa on hyvä pitää hengitys vähän pidempänä kuin itse liike. Eli ensiksi alkaa hengitys ja sitä seuraa liike. Ulos hengitys. Peruuta peppukantojen päälle, lapsen lepoasento. Odotat sisähengitystä, joka tuo sut nelinkontiin. Ulos hengitys. Alaspäin katsova koira. Sisähengitys. Nelinkonti. Ja ulos hengitys. Lapsen lepoasento. Eli tämä on se sarja, lähtee alusta. Sisähengitys. Nelinkonti. Ulos. Sisään. Ja ulos. Voit jatkaa hyvin tätä. Jos kaipaat vähän ekstraa, niin liuuta kädet pitkälle eteen. Ja sisähengitys, tuo sut lankkuun. Ulos hengitys, alaspäin katsova koira. Sisään, lankku. Ja ulos hengitys, lapsen lepoasento. Jatka näitä sopiva määrä itsellesi. Eli kun teet paljon toistoja, niin ehkä huomaat, kuinka liike muuttuu meditatiiviseksi. Eli hengitys ja liike yhdistyy ja mieli rentoutuu. Ja myös keho.